Ui vittu, meikä saattaa ihan oikeesti kuolla. En mä voi katsoa ulos. Ylöspäin. Ei mitään. Elää Tommi. En mä oo katsoa. Tommi elää peli. Ei saatana. Tätä mä tänne sekä. Tää on kyllä horro. Vittu tuoda vielä matka. Kyllä saatana pelottaa. Voi helvetti. Näpä heilut vähän. Mulla saattaa loppua. Korvat menee tukkaan. Otatko kameran? Otatko kameran? No. Pyydetään pikkuinen. Tuolla on varmaan se meidän. Oi, tuolla on korkea. Häh? Tuolla on korkea. Ne ei ollut. Tuolla ei ollut mitään kauan. No ei tämä edes tunnu niin korkealta. Mitä on? Ainakaan vielä. Tätä ole. On suu auki. Perille. Ei. On. Oi. Sammutus.